tätä tapahtumaa, että mä oon täällä esiintymässä, niin sehän on vaan semmoinen niin kuin mainoskikka, että eihän mä täällä oikeasti ole esiintymässä. Mä oon jo kaikki vitsini kertonut tällä kylällä niin moneen otteeseen, että ei mulla ole mitään tolkkua järkeä tulla tänne enää esiintymään. Mutta mulla on semmoinen perinne ollut täällä, kun mä oon ollut näitä iltatilaisuuksia juontamassa, ja se on aina, että mä kerron yhden vitsin. Ja se vitsi, koska mä en tiedä oikein hyviä vitsejä, niin se on ollut sama vitsi nyt 4 vuotta. Ehkä 3 vuotta. Niin mä ajattelin, että mitä sitä nyt niinku hyviä perinteitä rikkomaan, että mennään samalla vitsillä vaan, että niinhän ne vanhat vitsit aina naurattaa. Ja ennen kuin se vitsi tulee, niin mä muistutan, ketkä ovat hahmokilpailuun osallistumassa. Niin 10:09, eli kohta puoleen, niin kerääntykää tähän teistä päin katsottuna lavan vasempaan nurkkaukseen ja sitten ruvetaan katsomaan, että kuka on vuoden 2015 originaalein hahmo. Mahtavaa. Mutta se vitsi. Ne, jotka on käynyt täällä useamman vuoden ja voisitte niinku vertailla, että miten se niinku vitsin kerrontatyyli on vaihtunut tässä vuosien varrella. Eli mies tuli kotiin lammas kainalossa, meni makuuhuoneeseen vaimon luokseen ja sanoi, tässä se on se lehmä, jonka kanssa mä oon sua pettänyt kaikki nämä vuodet. Johon nainen sanoi, että tuohan on lammas. Mies sanoi, mä saatana sulle puhunut. Kiitos! Eli 10:09 hahmokilpailu osallistujat tänne, kiitos.